JK puolestaan tarvitsisi tulla häntävässä pisteitä välttääkseen karsian paikalla joutumisen. Tosin he ovat nyt yhden pisteen karsian paikkaa edellä, joten tänään täältä Hirviöluolasta. Kadu avaa kentällisellä. Oi, se avaa kentällisellä. Mikko, Sergei ja Kytölä. Ja aika hyvin hakee vielä Kytölä vaihtaakin 40 sekunnin kohdalla kentällisen. Kunhan tässä peli etenee ja tulee suvantovaihe, niin katsotaan ketä siellä on kentällä. Nyt kuitenkin Kadu tässä hyökkää Korpela, täräyttää kärkkärillä ja sen torjuu Pejikon maalilta Erik Ojala vain vaivoin. Ja Kytölä ampuu jo siinä seuraavaa vetoa, eli voittaa Pejikon jatkoajalla heidän omassa kotihallissaan. Se epäonnistui ja sen sijaan... Oi, ja nyt mennään jo tolppaan. Nyt on tilaa Pejikolla vähän liikaakin. Saa poikittaa syötön pelattua Alamyllymäelle. Pudottaa Jukalle nyt. Tuo oli ennakoitavissa. Kytölä syöttää Korpelalle. Takaisin Kytölälle. Nyt tulee pyssy. Ja se on lähellä käydä maalissa, mutta se käy tolpassa. Kaksi kertaa on käyty jatkoajalla tänä vuonna. Korsunov ja sen nappaa Erik Ojala. Kadun ykkösketju aika maltillisesti jauhoi. Ja taas Korsunov ampuu. Nyt tulee keskisektorille tilaa, mutta nyt tulee tilaa Pejikolle. Ja nyt tulee maali Pejikolle. Salama kirkkaalta taivaalta, sitä sanotaan. Ja pelattu on 7.34, kun vastoin kaikkia todennäköisyyksiä Jukka Kytölä laittaa omiin. Nyt on hyvin pelattu Korsunov. Ja aika hyvä paikka, Korsunov laittaa sinne namipallon Mikko Kytölälle. Sergei, Jani, Mikko ja Jukka. Laatua oli, mutta kyllähän tuo vielä Erik Ojala torjui. Nyt pyörii semmonen mylly Pejikon maalille, että pakko he lähtää. Ja näin se tapahtuukin. Dynamo tasoittaa pelin 1-1 ja olipa ansaittu maali. Kyllä maltilla jauhettiin siinä useampi paikka eikä turhauduttu, kun maalivahti torjui siinä muutaman verran tätä ennen tai meni yli. Mikko. Markus Rautiainen. Ampuu ja tolppaan. Pejikolla pallossa. Alamylmäki nyt on Markus Rautiainen. Pitääkö itse? Vetää itse. Eikä saa siinä ikoinen Rautiainen kaksikko. Olisiko Rautiainen voinut ottaa ikoisen mukaan? Tämä oli lähellä 2-0 hyökkäystä. Rautiainen laukoo. Ja laukoo maalin! Markus Rautiainen laukoo pallon pesään! Sanotaanko taas kerran, että ansaittu maali. Nyt sai Kadun jatkava ketju onnistumisen tärkeään paikkaan. Kadun johtaa ja Rautiainen on sen johtomaalin tekijä. Jukka Kytölä. Aika pahaa muutti siinä suuntaa. Tulivoimaa sieltä kyllä löytyy. Pejiko on aika hyvä joukkue laukomaan. Ai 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 ai. Onneksi Alamyllymäki sai huonon kosketuksen ja ei maalia. Ja Korpela voittaa melkein siinä maalivahdin pallossa ja kyllä nyt on pallonhallinta maksimissaan. Niin sanotusti 100-0 ja maalipaikka. Putosi ykköseen. Järvinen teki aikamoisen määrän maaleja silloin. Oi! Lisäksi vielä täällä Monnarilla pelataan illalla viimeisestä playoff-paikasta kello 18. Korsunov! Ylärima. Ja Pejikolta tätä Dynamo nelikkoa. Oi oi, nyt pääsee Toni Järvinen läpi. Juppi Savolainen torjuu. Rajapotku. Lähellä oli tuolla kulmakin, mutta... Oi, nopeasti pelattu. Mikko Kytölä, Jukka Kytölälle ja nyt oli laukauksessa laatua. Ja nyt löytää sieltä Juppi Savolainen tarkalla heitolla Jani Korpela, mutta Korpela ei saa haltuun. Sen sijaan tämän pallon nappaa. Oi, miten on voinut jäädä näin vapaaksi? Vapaaksi Antti Alamyllymäki. Toni Järvinen vasurilla. Pudottaneen Lauri Lätille, ei vaan. Miikka Mörölle. Ja näin päättyy ensimmäinen puoliaika Jyväskylän monitoimitalolla. Tauolle mennään Kampuksen Dynamon johdossa 2-1. Täällä pelataan Futsal Liigan runkosarjan päätöskierrosta Kampuksen Dynamo vastaan Pirkkalan jalkapalloklubi eli PJK. Ja Nippe Laitinen jälleen on pelattu aika vähän ja Nippe Laitinen nousee jo toisen kerran. 5-4 YV ja pääsee laittamaan! Se on maali!
Kadi pelasi vain hetken aikaa. 5-4 ylivoimaa. Nippe Laitinen nousi sieltä maaliltaan ja syöttää varmasti Mäkiselle niin kuin tekeekin. Similälle hyviä elementtejä PJK:nkin pelissä siinä, mutta Similä voittaa kaksinkappaluun siinä. Mitä paha paikka. Korpela. Ai, Korpelalta heikko. Sen katkoo Similä ja juuri näistä PJK on vaarallisimmillaan, mutta se epäonnistuu. Ja nyt pääsee Jussi Kaljärvi ohi. Siinä rikkoo Miikka Mörö. Ensimmäinen Jussi Kaljärvi Miikka Möröstä heittämällä läpi. Aika osoitteettoman. Sergei. Oi, Sergei, älä tee tuota. Älä tee tuota, Sergei. Kaljärvi, Ikonen, Muridias. Takala hyvin. Aika hyvin takala siellä värkkäili, tuli vastaan. Hyvin pelattu Takalalta. Jose hyvin Kaljärvelle. Kaljärveltä mielestäni ihan hyvä ratkaisu. Mörö, Alamyllymäki, Similä, Järvinen ja Mäkinen. Aika kokenutta kaartia siellä. Myllymäki sillä täytyy olla, jos maaleja meinataan tehdä. Lätti, Mörö ehkä ampuu jo. Nyt Dynamo voisi pitää vaikka 40 sekuntia palloa. Aras Mikko Kytölä. Santi, antaako vielä? Antaa! Ja palautus! 13 sekuntia. Alamyllymäki. No, tämä voitaisi pitää päästämättä maaliaakaan. Mörö joutuu jo laukomaan, muuten ei ole mitään jakoja. 4 sekuntia. Uskallanko julistaa kadun voittajaksi? Niilaville Laitinen laittaa pallon pitkänä. Juho Rinne taistelee siitä. Ja tämä ottelu päättyy. Ja tämä ottelu päättyy Dynamon 3-1 kotivoittoon. Ja rohkenen sanoa erittäin ansaittuun sellaisen.